Tänään ei sit olekaan mitään ihmeellistä ruokaa, kun mä en oikeastaan tuolta mitään löytänyt. Kaikki on jäässä ja mulla on näitä, oli tässä muutama peruna, niin mä keitin ne tuossa aikaisemmin. Ja kuorin ja aloittelin ne tommosiksi, mulla on vähän oliiviöljyä tuossa paistinpannussa. Sitten tehdään tämmösiä nyt. Perunoitakaan ei nyt paljon ollut, että tässä ne on kaikki mitä oli. Ja täällä näitä, no ainut mikä täällä on oikeastaan, täällä on näitä nakkeja. Että tehdään tommosia paistinperunoita ja kaksi, mitähän tommosia, ei tossa nyt paljon noita perunoita on, niin ei paljon noita nakkejakaan tarvii. Laitetaan nyt. Mitäs mulla on täällä? Täällä on vielä toinen paketti kyllä jäljellä. Nääkin muuten meni just seiliin nämä nakit. Ei tämä merkki, mutta se parempi merkki, mitä mä yleensä ostan. Taala 88. Tommosia. Siellä olisi 4 nakkia. Olisikohan se aika hyvä? Eiköhän se ole hyvä tuohon muutamaan perunaan. Pannaan nää takas kaappiin. Toi saa mennä roskiin. Joo, nyt paistetaan tässä nämä ja mä otan täältä vähän näihin pippuria päälle tästä pippurimyllystä. Täällä on muuten taas tommonen aika synkkä, sateinen, ilminen päivä ja tietysti suolaa näihin. Mulla ei oikein mitään muuta maustetta ole nyt näihin. Tällä täytyisi nyt sit mennä. Pärjätä tää päivä tämmöisellä. Tässä ei tosiaan tuu mitään pyttipannua, että tänne ei tarvi kananmunaa laittaa. Eikä mulla kyllä olisikaan kananmunaa, ei sen puoleen. Onko se vähän liian kuumana tossa? Ihan vaan paistetaan tämmösiä paistinperunoita ja nakkeja. Ja onko mulla mitään näitten kanssa edes mitään vihannetta? No kurkkua, tossa on vielä pieni pätkä. Ton verran on kurkkua jäljellä ja kaikki menee vähiin, mutta mä ajattelin, että mulla olisi toi tommonen iso paisti tuolla pakastimessa. Kyllä vielä on täällä, joo. Täällä on tämmönen tommonen paistipala, niin mä voisin sen laittaa tonne slow cookeriin vaikka. Jos ottais nyt sen sulamaan ja huomenna aamulla laittais sen slow cookeriin. Siitä sais sitten toi sillolla sit valmiiksi. Joo, ei tässä oikeestaan mitään tämmöstä erikoista oo. Taas näin helppo tämmönen perusruoka. Sain noi perunat käytettyä pois, ettei ne mene pahaksi, kun niitä ei ois ollut tarpeeksi mitään. Tehdä esimerkiksi nakkikeittoa ei mulla ois ollut tarpeeksi. Tosiaan 4 perunaa oli. Tässä muodossahan ne menee nyt sopivasti ja hyvin nopeasti ja helposti tulee paistettua. Joo, nyt paistetaan niitä vähän vielä ja katsotaan, jos tuolla on sitten jotain muutamia. Ne rupesivat olemaan siinä valmiit ja löysin, että mulla oli tämmönen tomaatti jäänyt tonne. Tää on vielä ihan ehjän näköneen. Mutta se on ollut jonkun aikaa tuolla, mutta pestää sitä vähän tässä. Pestää vähän ensin, kun ei tiedä kuka sitä, mikä siellä on sitä sorminut tuolla kaupassa silloin, kun ne on laitellut niitä hyllyyn. Ja niin toi Fiskars-veissi ei ollut oikein hyvä tuohon tomaattiin. Nyt täytyy käyttää kiinalaista veistä. Tällähän se homma toimii. Et laitetaan tuohon lautaselle 3 tommosta noin. No laitetaan toikin, kyllähän ton kannankin voi syödä, ei siinä mitään. Siitä jäi vielä noin paljon ja sit vähän kurkkua siihen tästä. Saadaan tää kurkku käytettyä pois. Laitetaan mitä tässä on tätä jäljellä. Enempää siitä ei oikein saa. Siihen vähän kurkkua lautaselle. Klapsoodaakaan mulla ei ole yhtään, että nyt täytyy vaan jonkunnäköistä jäävettä tässä kehitellä. Joo, muuta mulla ei ole siihen. Haarukkakin täällä varmaan jossain on, jos mä semmosen löydän jostain. Tossa on heti yksi.
mitä mä tuossa käytin. Se on siinä ja sitten vaan otetaan tästä tuohon noin näitä perunoita ja makkaraa. Paistin perunaa ja nakkia. Miten yksinkertaista ja hyvää. Tietysti siihen voisi pistää kaiken näköisiä mausteita ja munia. Sitten siitä tulisi tosiaan semmoista jotain pyttipannua, mistä mä nyt en niin välitä. Siihen vähän jäi, en mä niitä kaikkia jaksanutkaan syödä. Ja noin. Mikäs täällä on? Ketsuppi vetää viimeisiä nytet. Rupee olemaan hyvin, mulla on näitä pusseja täällä vielä. Ja sitten on mulla on Felixin ketsuppiakin. Et näihin muuten sopii ketsuppi hyvin näihin. Tähän päälle, jos täällä enää mitään ei ole paljon enää, kyllä se nyt rupeaa olemaan loppu. Nyt täytyy ketsuppia ruveta hommaamaan. Mä voisin kyllä kaikki noi pussit tyhjentää tähän. Noin. Eikös se ole ihan hieno siinä? Mikäs ton yksinkertaisempaa ja hienompaa ruokaa on? Muutamassa minuutissa tehty, paitsi nyt noi perunat kesti vähän aikaa keittää, mutta sehän nyt ei ollut silti mitään pitkä homma. Ja siitä lasiin vettä, jääpaloja, jäävettä ja se on sitten tämän päivän ruoka on siinä. Missäs se muuten oli, kun mä näin niin nakit täällä seelissä? Tää on tää kauppa, missä mä useimmin käyn, kun tää on tässä lähinen. Siinä olisi puoli kiloa 500 grammaa juustoa, 3,66. Siitä voisi tietysti ostaa tommosen puolen kilon pätkän taas, mutta ne oli tossa oli noi Snydersin nakit. Täällä 88, 450 grammaa. Se olisi hyvä hinta niistä, jos siellä sattuisi niitä olemaan. Se alkoi tänään vissiin tämä jo. Myös pizza. Siinä on oikeastaan kaksi tuommoista isoa pizzaa. 1,14 kiloa. Kaksi pizzaa, 5,97. Siinä on muuten maidohinta. Maito on kaikkein halvinta, kun se nostaa tämmöisessä muodossa noissa pusseissa. Siinä on 4 litraa, 3,97, niin se tulee siinä suunnilleen dollarin paikkeilla litra. Ja se ei oikeastaan mikään alennushinta, se on jokapäiväinen hinta. Se on suunnilleen taalan litra on maito, toi 2%. Nyt ei tää varmaan sit mitään semmoista muuta järkevää olekaan. Tämä ei nyt oikeastaan mitään tarvinnut, kurkkua tietysti, mutta siinähän sitä ketsuppia olisi. 2,99, onko toi litran pullo? Suunnilleen jo yhden litran pullo, 2,99. Sitä mä oon kyllä nähnyt halvemmallakin. Ei toi välttämättä ole mikään hyvä hinta siitä. Siellä olisi tommosia kolia 2 litraa, noin niitä samoja 99 senttiä. No sama hinta kuin tommonen klapsooda pullokin 2 litran noita. No name. Nyt Coca-Cola voi olla vähän kalliimpi, mutta jauhelihaa, puoli kiloa, $3 tuupi. Eli kai toi vaan on jotain pelättyä kebappilihaa. Voi kauheeta. Onko noin tommosia, että ne on valmiiksi tehty tommosiksi? 2 pakettia $5. Toi vähän toi kebappisana mua pelottaa sen viimeisen kokeilun jälkeen. Siinä olisi Paloni olisi seelissä 2,99. Sitäkin voisi ostaa, ei se nyt mikään hyvä hinta ole, mutta kyllähän sekin kelpaisi. Täällä ei sit varmaan ole mitään semmoista, kun osuu silmään tässä muuta. Tuommoista, mitä toi tommonen on? Papa. Onko toi jonkunnäköistä juustoa, mutta no, ota siitäkin selvää. Porkkanoita, pussiporkkanoita. Se on sulle kilon pussiporkkanoita, 88 senttiä, 2 paunaa. Joo, tommosia. Mitäs tää, ei mua tästä kaikkia näitä nyt voi käydä, mut niin, täällä on tää Canada Day on ensimmäinen päivä ja Amerikan on 4. päivä. Et se on sit taas pitkä viikonloppu ja amerikkalaisia mustikoita, täällä on 50. Siinä olisi valmis kana 8. Pepsi tai Coca-Cola. 24, 355 millilitran. Purkkia 5,97. No se ei ole paha hinta, kun toi on alkuperäistä nimimerkkiä. Sitä no name, mitä mäkin ostan yleensä, sitähän saa halvemmalla noita kaikkia juomia, kuin toi on.
317 iso pizza, mutta siellä toisessa kaupassa oli 2 pizzaa 600. Se olisi parempi, mitä toi on. Tommosia viinirypäleitä ei tarvita. Lihoja, makkaroita, kaiken näköistä. Siinä olisi noita kurkkuja. Nehän niissä ei ole mitään kilohintaa noissa tommosissa. Noissa English-kurkuissa, mitä mä aina ostan, niin 67 senttiä kappaleet. Se on sit sieltä voi valita, jos löytää isoimman. Niin. Tosiaan ne on kaikki kappalehinnalla. Sitten täällä on tämmöstä leipää, pullaa, kamalan näköisiä leivoksia. Tommosia jotain pizza, tai mitä ne on, se on jotain pizzatäytettä sisällä. En taida välittää semmosesta. Jäätelöä, jotain jäätelötikkuja. Ranskan perunoita. Taolan tommonen pussi, mutta se ei kyllä ole kilon pussi, mä en usko. Walmarttihan on hyvä kauppa. Kaikki on kiinalaista laatutuotetta, mitä Walmartti myy. Siinä olisi paistinpannu. Joo, roskapönttöjä, pölyimureita. Ilmastointilaitteita, 6000 BTU:ta, $168 tommonen. Toi on suunnilleen semmonen, kun mulla on se pienempi tuolla, mitä mä kerran jos näytin, et. Olisiko sen kokone? Mut se ei kyllä maksanut noin paljon, mä en tiedä mikä tossa on. Se oli jotain $100 paikkeilla, et. Se oli jostain muualta, se ei ollut täältä. Mitäs täällä on sitten TV:tä, muuvia, puhelimia, no. Mulla ei tommosia mobiilipuhelimia ole ja jotain Blu-ray-muoveja. Ei tässä oikeastaan ei ole mitään. Sitten on kissaruokaa ja koiraruokaa ja vauvaruokaa ja tommonen. Joo, ei tässä sen sit mitään ihmeellisempää olekaan. Et tulee taas turhan pitkä video tästä tämmönen turhanpäiväinen. Eikä täälläkään varmaan. Täällä on hyvät nuo alennukset silloin, kun ne onnet. Tossakin on paistinpanu normaali $73. Se on nyt 20 vaan. Nämä alennukset on 60%, eikä tossa heti. 50% kaikki nämä polkupyörät. Tossa olisi tommonen muuten, millä naulataan kovapuun lattiaa. Ilmanaulaa ja sitten on näitä tämmösiä ulkokalusteita, rihkamaa, grillejä. Mä en barbecue tarvi, niillä ei tule hyvää ruokaa. Traktoreita, tommonen olisi kätevä ajaa toi piha tommosella, 1200, menisi nopeasti. Joo, ei oo mitään järkevää näissä, tällä kertaa näissä flyereissa. Divaltin tuusut on hyviä, mutta Kiina on parempi. Se siitä. Teltta, $69. Huhu. Kuka haluaa mennä tuonne hyttysten syömäksi jonnekin metsään? Onkia. Täällä on muuten, nyt tulee onko se kuun alusta tulee, onko se 3 viikkoa. Kuka vaan saa kalastaa ilman kalastuslupaa. Se on joka vuotena on semmoinen aina muutama viikonet. Että ei tarvi lupaa, jos menee kalastaan. Ne koittaa saada silleen, että semmoiset kalastajat saisi jotain niitä ihmisiä mukaan tulee kalaan, kun ei yleensä kalasta, kun ei tarvi lupaa olla. Niin ehkä ne kiinnostus sit siitä. Polkupyöriä, lastenpyöriä, ei ole mitään maaleja. Kaiken näköistä turhuutta täällä on. Ei näy Sodastreamiäkään täällä. Nää kyllä myy sitä, mutta niillä on kova hinta. Walmartissa on alle $100 jo mennyt. Se oli vissiin 1,90 tai alta jo oli halvin Sodastreami, kun mä oon nähnyt siellä. Öljymureita, kuntoiluvehkeitä. Siinäkin on $1000 pois hinnasta, mutta tarviiko tuommoista juoksuvehkeitä, että kukaan kun voi mennä ulos ilmaisiksi käveleen kortteeseen ympäri. Siinä on ilmastointilaitteet 139, se on 5250. Joo, ei ole mitään järkevää.
No tulihan tääkin nyt tässä katsottua, et mitä täällä on. Moottoriöljyä. 2,99 litra. Ei kelpaa mulle, mulla on synteettiset öljyt tossa mun autossa. Ne on pikkusen kalliimpia, et ne on pakoputkia. Täältä saa melkein mitä vaan auton osia kanssa ja renkaita. Joo, siinä on tommosia pikkumopoja. Tai en tiedä onko noin mopoja, mutta tossa on vielä sähköstarttikin, $900. Tonnin paikkeilla. Ne on melkein sama hinta kuin se sähkömopotkin maksaa jo melkein ton verran. No, nyt tuli katsottua tämäkin lehti, et ei täällä sit mitään muuta ei sit ollutkaan tällä kertaa. Tuli nyt sit taas tämmönen lehtikatsaus tässä pitkästä aikaa tehtyä.